pittoreskia betonia ja miehekästä sementtiä. Muun muassa tällaista miljöötä tarjoaa eteläisen veljeskansamme pikku Tyyssiä, Tallinna. Täällä kaupungin laitamilla olisi tänä viikonloppuna tarkoitus ajaa vähän formulaa. Aluksi tutustutaan fasiliteetteihin. Tallinnan kaupunginisät ovat luovuttaneet kilparadaksi kappaleen kauneinta moottoritietään. Hermeettisistä ajouristaan ja rokonarpisesta asfaltistaan tunnetulla raitilla olisi tarkoitus painella formulalla yli 200. Ajatus ei radan nähtyäni ole välttämättä mikään maailman innostavin. Tultiin tässä tallipäällikön kanssa tarkistamaan rata ja meillä on tässä nyt onkin sitten pikkusen huimempi rata tällä kertaa kyseessä. Hyvä ränni, hyvä ränni. Joo, pitkää suoraa, pari sikaania ja sitten tommonen hyppyrimäki. Toi liitoskohta on niin, kuin niin eri tasossa, että siinä on aika kova toi korkeusero. Eli jos siihen tullaan täyttä ja jarrutellaan vähän pitkäksi ja mennään vauhin läpi, niin auto on rikki. Että siinä pitäisi saada tapettua se vauhti ennen kuin tohon kyseiseen mutkaan tullaan. Kanttikivenä perinteinen rotvalli. Osuma siihen ja kilpailu on ohi. Välittömästi radan reunalla on lisäksi armoton betonisten lyhtypylväiden rivistö. Osuma niihin ja elämä on ohi. Pari rengasta suojana pylväiden ympärillä lieneekin jonkinlaista eestiläistä mustaa huumoria. Mieleen tulee muutaman vuoden takainen keikka Seinäjoella. Tein bändini kanssa soundcheckia, kun huomasin, että vahtimestari levittää perunajauhoa salin lattialle varmistaakseen maksimaalisen luiston tanssikengän alla. Tuumasimme tuolloin, että nyt taidamme olla hiukan väärässä paikassa. Tismalleen sama tunne tuli tänään ajaessani formulalla tallinnalaista moottoritietä. Jarrutuspaikat ihan hukassa vielä noihin. Joo. Ei se, kato hei. Me otetaan täältä se, mitä annetaan. That's it. Ei turhaan ruveta repimään. No onko se mitään järkeä? Ei yhtään mitään. Okay. Joo, en ole kyllä tuommoista rataa ennen nähnyt. Edes varmaan telkkarista, että kyllähän toi muistutti enemmän jotain autoslaalomia kuin formula-ajoa. Että tuohon kun lyödään noin 20 formulaa kiertämään noita pujottelukeppejä, niin mä en kyllä haluaisi sen homman kanssa olla missään tekemisissä, mutta pakkohan se vissiin on. Se päin? Joo, se veti ihan suoraan läpi ja mä olin jo lähtenyt kääntämään sisään niitä sikaa, niin se romu valensi joka puolelle. Sitten yksi keila jäi mun eteen niin. Tonne. Se kerkesi kääntää, kun sä pysäisit kääntyä, joten tämmönen iso keila. Kylmät väreet tossa. Aika ajat on takana ja kyllähän tulossa oli tietysti harjoituksiin nähden ihan hyvä, että on nyt viides aikaissa ja joudun jäämään koko aikaa ja pikkusen vääntyneellä raidetangolla, joka vääntyi Popovinkaan ensimmäiselle kierrokselle. Siihen näiden tosi tyytyväinen. Jos nyt ihan suoraan tämä tunnetila käydään tässä läpi, niin sitä voisi kuvailla ehkä osuvimmin sanalla vituttaa. Että ei mennyt nyt oikein siihen malliin, mitä mä jotenkin olin ennakkoon visioinut. Että sijoitus ei tyydytä, eikä aika, eikä ajaminen. Ja vika on ihan tasan tarkkaa ratin ja penkin välissä.
Ennen kisaa jännittää. Kokemusta tästä touhusta on vielä sen verran niukasti, että tähän ei ole ehtinyt rutinoitua, ja autoon istuessa sitä yleensä kyseenalaistaakin koko homman perimmäisen mielekkyyden. Täällä jännitys on kuitenkin vielä normaaliakin kovempi. Ensimmäinen mutka pelottaa. Se muodostaa ikävän sumpun ja on lisäksi jarrutuksessa todella liukas. Mikäli ykköskaarteesta vain selvitään, menee loppukisa omalla painollaan. Hassua on kuitenkin se, että vaikka jännitys olisi kuinka kovaa, se katoaa sillä sekunnilla, kun auton kaasuttaa radalle.